Mä en oo pitkään aikaan puhunut sulle muuten kuin virallisen videointron kautta. Aika on kulunut taas hetki eteenpäin, ja mä haluan tässä kohtaa taas muistuttaa, kuinka kiitollinen mä teistä kaikista katsojista olen. Oot sä sitten kovaksi keitetty ultrafani, kasuaalikuluttaja tai insta-alapeukuttaja. Kiitos, että oot käyttänyt omaa, arvokasta aikaasi tällä kanavalla. Totta kai kanavan faneilla on aina isompi paikka mun sydämessä kuin vihaajilla, mut hei, sen pitäisi olla varmaan kaikille selvää. Haluaisinkin nyt sitten palata hieman, sanoisinko kanavan juurille tämän koosteen osalta. Vilkaistaan, että mitä jänniä videoita mä tällä kertaa löysin netistä. Ai niin, ja se varoitus. Mutta kaikille muille, valot pois, kuulokkeet päähän ja naatiskelemaan. Iso jalka. Tuo Pohjois-Amerikan metsissä väitetysti lymyävä, noin 2,5-metrinen, tuuhea jättiläinen on kenties kuuluisin kaveri kryptoeläintieteen aihealueella. Samantyyppisiä taruolentoja uskotaan piileskelevän myös muualla maailmassa, vaikkakin eri nimillä, kuten vaikkapa Australian Jowie tai Mongolian tarustoon kuuluva Alma. Voidaan siis katsoa, etteivät isojalkahavainnot rajoitu vain Pohjois-Amerikkaan. Eräät isojalkatutkijat pitävät mahdollisena, että kyseessä voisi olla muinainen Gigantopithecus apinalaji. Kauan sitten Kaakkois-Aasiassa elänyt 3-metrinen ja 3 gorillan painoinen köriläs. Ehkä tämä antiikkinen apina vältti sittenkin sukupuuton jollain ilveellä, ja ehkä se vaeltaa tiheiden metsiköiden suojissa edelleen. Näin uskovat ainakin nämä edellä mainitut tutkijat. Ja nämä kaverit eivät tosiaan ole leikillä liikenteessä. Osa heistä on tullut niin sanotusti uskoon omien henkilökohtaisten havaintojen johdattamana, kun taas osalle riittää vallan hyvin tähän asti kerätty materiaali todisteeksi lajin olemassaolosta. Tiesitkö, että YouTubesta löytyy hillitön määrä 100% varmuudella aitoja isojalkavideoita? Tai no, ainakin videoiden otsikoiden perusteella voisi näin kuvitella. Suurin osa on tietysti todellisuudessa vain silmiä kirvelevää roskaa, mutta silloin tällöin joukosta erottuu myös vähän mielenkiintoisempaa materiaalia. Seuraava klippi on jo edesmenneen yhdysvaltalaisen herrasmiehen Paul Freemanin kuvaama. Hän oli innokas isojalkaharrastaja, ja vuonna 1994 Oregonin osavaltiossa hän sanojensa mukaan sai viimein ikuistettua sen, minkä perässä hän oli niin pitkään juossut. Can't see much up through here. I hear the brush popping and stuff. Oh, there he goes. Get up here where I can see him real quick. Oh, God. There's two of them, I guess. On muutamia seikkoja, miksi eräät pitävät pätkää aitona. Ensinnäkin Paulilla ei tuntunut olevan mitään syytä lähteä maksamaan jollekin kaverille gorillapuvussa, sillä hän ei missään vaiheessa yrittänyt tehdä videolla rahaa. Hän käytti elämänsä aikana noin 15 000 dollaria isojalkatutkimuksiinsa, mutta suostui ottamaan vain yhden 2000 dollarin palkkion yhdestä haastattelusta. Haastattelussa hän oli edelleen vakaasti sitä mieltä, että hänen videonsa on premium shittiä. Ja tätä mieltä hän oli elämänsä loppuun asti. Olisiko mahdollista, että evoluution vieressä hitaasti eteenpäin on syvälle metsien siimekseen jäänyt elämään jättimäinen apinalaji, joka on onnistunut piileskelemään lähes täydellisesti nuuskivan nenämme alla? Lagerfljotin mato. Ei mitään hajua, lausuinko ton oikein. On Islannin tarjoama panostus kryptoeläintieteen piiriin. Tarinat 10-20 metriä pitkästä järvihirviöstä
lähtivät liikkeelle ensimmäisen kerran jo vuonna 1345. Osa silminnäkijöistä on havainnut vain vedenpinnassa suuria väreilyjä, jollaisia järvessä elävät kalat eivät mitenkään kykene muodostamaan. Mutta kertomukset kuvailevat myös jättimäisen madon tai käärmeen, joka oli noussut veden pintaan, eikä sen evättömästä ruumiista voinut erottaa muuta kuin terävähampaisen suun. Kyseinen järvi, jossa monsterimato tarujen mukaan asustaa, on lähes 30 kilometriä pitkä ja 2,5 kilometriä leveä. Syvyyttä on parhaimmillaan yli 100 metriä. Kun tähän yhtälöön lisätään vielä erittäin samea ja lietteinen vesi, ei järvimatoa ole väitetyistä havainnoista huolimatta kuitenkaan ihan etsimällä etsitty. Vuonna 2012 eräs paikallinen sattui näkemään jotain omituista alueen vesissä ja ryhtyi kuvaushommiin. Videolla näkyy, kuinka vedenpinnan tuntumassa luikertelee jotain suurta. Käärmemmäinen liikehdintä herätti monen mielenkiinnon, ja satoja vuosia vanha legenda heräsi jälleen eloon. Kaikki eivät kuitenkaan hypänneet suoraa päätä hypejunaan. Suomalaistutkija Miisa McKeown perehtyi videon puhtaasta mielenkiinnosta hieman tarkemmin, jonka jälkeen torppasi järvihirviön väitteet täysin. Analysoidessaan videota kuva kuvalta hän huomasi, että vaikka mystinen objekti näyttää uivan eteenpäin, se pysyy itse asiassa paikoillaan, veden virratessa voimakkaasti sen ohitse. Teoriassa esimerkiksi toisesta päästä paikoilleen kiinnitetty verkko saisi saman luikertelevan efektin aikaan. Paikalliset virkamiehet perustivat kuitenkin komitean, jonka tarkoituksena oli lopullisesti selvittää kautta päättää, että vilkkuiko videossa Islannin tarunhohtoinen järvihirviö vai ei. 13 henkisestä paneelista jopa 7 äänesti järvimadon puolesta. Kuten Listversen sivuilla mainitaan, turismilla ei varmasti ollut kerrassaan mitään tekemistä lopputuleman kanssa. Vuonna 2007 Iso-Britanniassa moottoritien varteen asennettuun kameraan hyppäsi jotain epätavallista. Ainakin jos on tätä lyhyttä, mutta sitäkin jännempää klippiä uskominen. Aluksi näyttäisi siltä, että nelikaistaisen valtatien yli laukkaa eläin. Mutta kun videota tarkastelee hieman lähemmin, voidaan tulla siihen tulokseen, että se on vähintäänkin eriskummallisen näköinen eläin. Kun videon pysäyttää oikeassa kohdassa, ja vaikka kuvan laatu on mallia pottu, voi siitä erottaa 4 raajalla liikkuvan hahmon. Jos tietokoneanimaation mahdollisuutta ei lasketa lukuun, yleisin ja luonnollisin selitys otukselle on, että kyseessä on joko kauris tai karannut vinttikoira. Kaikille tämä selitys ei kuitenkaan riitä. Kuvassa näkyvän elukan pää ei muistuta heidän mielestään kauriin, saatika vinttikoiran pitkulaista päänmuotoa. Kokonaisuudessaan otus vaikuttaa jopa hämmentävän ihmismäiseltä. Juuri tästä syystä netissä onkin puolivitsillä heitetty, että ehkä tämä tässä onkin ihka oikea The Rake. Rake on creepypastasta, eli netissä pyörivästä fiktiivisestä kauhutarinasta lähtöisin oleva 4 raajalla juokseva humanoidiotus, joka vaanii pahaa aavistamattomia ihmisiä yön pimeydessä. Ottaen huomioon, että Rake sai alkunsa 4chanissa vuonna 2005, voi olla hyvin mahdollista, että pari vuotta myöhemmin joku päätti kyhätä tämän videopätkän kokoon itsensä iloksi ja muiden kauhuksi. Kauris vai vinttikoira? Tietokoneanimaatio vai salaisesta tutkimuskeskuksesta karannut ihmiskoe? Pikselipenni ajatuksistasi.
Tätä videota on esitetty varmaan lähes jokaisessa pelottavat videoklipit koostessa tuben tantereella. Mutta isketään se siitä huolimatta vielä tähänkin mukaan varmuuden vuoksi. Videon taustatiedot ovat hämärät, ja ne tuntuvat myös vaihtelevan aina kun klippi nousee uudestaan pinnalle. Yhden selonteon mukaan tallenne saatiin Saudi-Arabian rajavartijan autokamerasta. Yöllisellä partioajelulla keskellä ei mitään, kun ajovaloihin ilmestyy valkokaapoinen, vanhalta henkilöltä vaikuttava hahmo, joka lähtee jahtaamaan autoa häiritsevällä liikkumistyylillä. Netissä on keskusteltu paljon kuljettajan reaktiosta. Kauhun sekainen huutaminen on kieltämättä erittäin uskottavan kuuloista, joten jos mies on mukana juonessa, niin pokaaleja näyttelemisestä hänelle. Lisäksi kuljettaja pakittaa tieltä pois pimeällä ja keskellä korpea, mitä pidetään erittäin riskialttiina ja vaarallisena. Ajatellaan, että näyttelevä kaveri olisi ottanut varman päälle ja pakitellut vain tietä pitkin. Toisaalta eihän kuskin tietysti tarvitse olla mukana juonessa. Ehkä hänelle järkättiin jostain syystä pikku jekku keskelle säkkipimeää autiomaata. Noidat otetaan paikallisten keskuudessa yllättävän tosissaan, ja ehkä juuri siksi sellainen sattui ajovaloihin osumaan. Tiedettiin, että pränkki tulee osumaan ja uppoamaan. Olisi kiva kuulla sun mielipide. Onko kyseessä indie-kauhufilmin kuvaukset, puhdas pränkki vai jotain muuta? Oli totuus sitten mikä vain. Kuumotusviisari värähtelee rankasti. Poltergeistilla, tai suomalaisittain räyhähengellä, kuvataan omituista ilmiötä, jossa esineet liikkuvat itsekseen. Ilmiön voi liittyä myös mystisiä, tyhjästä kantautuvia ääniä. Äänet voivat olla laahaavia, raapivia tai muistuttaa askeleita, joskus jopa eläintä. Tavallisesti tämä väitetty poltergeist-ilmiö on lyhytkestoinen. Se loppuu yhtä nopeasti kuin oli alkanutkin. Lyhytkestoisuudestaan huolimatta, ne voivat jatkua kertomusten mukaan jopa kuukausia, ja kaikessa intensiivisyydessään ovat suurta herkkua paranormaalin tutkijoille. Puuttumatta tässä kohtaa skeptikoiden vastaväitteisiin, on heitetty ilmaan myös sellaisia ehdotuksia, että poltergeist-puuskat olisivat ihmisen psykokineettisten voimien hallitsematon purkautumistapa. Tubesta löytyy monia videoita, joissa räyhähengen väitetään riehuvan. Ongelma piilee siinä, että narua ja monia muita jippoja käyttämällä kuka tahansa voi tehdä oman poltergeist-videon. Otin tämän pätkän koosteeseen mukaan, koska mukana reagoimassa ovat myös koirat. Eläinten reaktioita on ainakin helpompi uskoa kuin ihmisten. Videon alkuperäinen kuvaaja kertoo, että kuvaushetkellä hän oli itse töissä ja koirat keskenään kotona. Lähes suora suomennos videon kuvauksesta menee näin. Muutamien kuukausien ajan kodissani on tapahtunut monia selittämättömiä asioita, joista osan olen saanut videoitua. Usein töistä palatessani saatoin huomata, että ullakolle vievä ovi oli avautunut ammolleen. Vuoden 2008 maaliskuussa asensin kameran kuvaamaan olohuonettani siinä toivossa, että saisin napattua jotain videolle. Seuraava kuvausmateriaali tallennettiin maaliskuun 14. päivänä. By James Ennis. Wow, that's from the CBC Records CD, which brought home a Grammy earlier this year. Mm-hmm.
I do. Pätkän alussa koirat vaikuttavat iloisilta, mutta kun kummia alkaa tapahtua, ne menevät selkeästi hämilleen, ehkä jopa hieman pelokkaiksi. Haluan ainakin toivoa, ettei omistaja pelkän pilan tähden kiusaa koiriaan. Mutta mikä sitten on se toinen vaihtoehto ovien paukkumiselle ja tavaroiden randomille roiskimiselle? En ole täysin varma, haluanko tietää.